Hei, tervetuloa. Me ollaan tässä Hilkan kanssa nyt miettimässä vähän sen, että mikä on sanojen merkitys ja minkälainen voima sanoilla on. Sanoillahan on elämän ja kuoleman voima. Eli sanoilla me joko rakennetaan tai tuhotaan ja se on täysin meidän itse valittavissa, miten me puhutaan, mitä sanoja me käytetään. Mutta Hilkka, kerrohan sä, mitä Jumala itse sanoo omista sanoistaan. Joo, mä oon poiminut meille pari raamatun paikkaa. Hebrealais 4.12 sanotaan, Jumalan sana on elävä ja Mm. voimallinen. Ja me tiedetään jo siitäkin, että Mm. Jumala loi kaiken tämän, mitä me voidaan nähdä ja Mm. mitä me ei edes Kyllä. nähdä, niin loi sanallansa. Mm. Ja Matteus 24.35 sanoo, että taivas ja maa katoavat, Mm. mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Mm. Eli Jumala on Mm. aina sanansa takana ja se ei Mm. koskaan niin kuin häviä, mitä hän on sanonut Mm. tai mitä hän on tarkoittanut. Mm. Mutta sitten toista on niin kuin meidän Mm. ihmisten kohdalla tämä, Niin. että sitten tässä on joitakin muutama raamatun paikka, mitä mä oon poiminut, miten Jumalan sanasta meille sanotaan, niin kuin, miten me voitaisiin niin kuin ohjata ja valita oikeita Mm. sanoja. Mm. Ja psalmi 141:3 sanoo, että Herra, aseta suulleni vartija, Mm. vartioi huulteni ovea. Ja, ja sananlaskusta on semmoinen viisauden kirja, siellä on arkeen ja kaikkea semmoista viisautta ja myös sanoista puhutaan siellä, Mm. että miten voi niin kun sanat olla tosiaan rakentaa tai hajottaa. Sananlasku tässä kohtaa, niin että sanat voivat vaikuttaa voimakkaasti joko positiivisesti tai Mm. negatiivisesti. Mm. Hyvin valitut sanat tuovat elämää ja Mm. parannusta, Mm. kun taas huonosti harkitut sanat voivat aiheuttaa vahinkoa. Mm. Ja tähän sananlaskut sanoo, että 12:18, joka ajattelemattomasti puhuu, haavoittaa kuin miekanpisto, mutta Mm. viisasten kieli on lääke. Mm. Ja toinen sananlasku 17.24 kohta puhutaan siitä, että joka hillitsee kielensä on ymmärtäväinen, joka on maltillinen on taitava. Eli kun me valitaan ne oikeat sanat, niin se kuvastaa meille, että me vaelletaan viisaudesta. Mm. Ja me halutaan niin kuin vaeltaa viisaudessa ja se, Mm. että tästäkin Raamatun paikasta, että me tosiaan voidaan harkita, mitä me sanotaan Mm. ja me voidaan pidättäytyä sanomasta semmoisia sanoja, jotka on toiselle vahingoksi. Mm. Ja, ja myös niin kuin se, myös, että Pyhä Henki auttaa meitä. Ja myös yksi raamatun paikka vielä sananlaskuista 12.22 sanoo, väärät huulet ovat Herralle kauhistus, Mm. mutta totuudelliset ovat hänen mielisuosionsa. Ne on, rehellisyys ja totuus on erityisen arvostettuja sananlaskuissa, ja valehtelu ja väärät sanat, ne tuhoavat luottamuksen ja Mm. rauhan. Mutta se, että kun me lähdetään katsomaan näitä paikkoja, niin on, raamatun paikkoja, niin se on aina se, että Pyhä Henki auttaa meitä. Mm. Ja se, että yksi mun lempi raamatun paikka on sanalasku 4.23, että yli kaiken varoittavan varjelee sydämesi, sillä sieltä elämä Mm. lähtee. Mm. Eli kun me varjellaan mun sanojani, me valitaan niin kuin niitä viisauden sanoja ja Mm. rakentavia sanoja. Silloin me automaattisesti varjellaan meidän Mm. sydäntä. Mm. Tällaisia Kyllä. ajatuksia. Joo, kyllä. Joo. Ja itse asiassa puhehan on ihan oikeasti, sehän on Jumalan idea. Tosissaan hän käyttää itse paljon sanoja ja Jeesushan on sana. Mm. Sanan kautta on maailma luotu. Ja sanan kautta maailma pysyy kasassa. Hebrealaiskirjeessä sanotaan, että tämä poika kuvastaa Jumalaa täydellisesti. Hän leimaa Jumalan luonnetta. Hän pitää kaiken koossa sillä, mitä hän sanoo, voimallisilla sanoilla. Tosissaan Silkka sanoit tuosta sananlaskujen kohdasta, missä oli, että joka ajattelemattomasti puhuu ja haavoittaa kuin miekan pisto, mutta viisasten kieli on lääke. Lapsuudessa sillä on tosi suuri merkitys, minkälaista puhetta me kuullaan aikuisilta ja kaikilta auktoriteeteilta, meidän ympäriltä, toisilta kavereilta. Mulla tuli itselle tuli parikin esimerkkiä mieleen ihan ala-asteiältä, missä kaverit kiusas sitä varten, kun olin uskossa esimerkiksi.
Ja se huomasi, että se niin kuin identiteetti lähti rakentumaan sitten jonnekin ihan väärille teille siinä vaiheessa, kun sitä hyljeksittiin ja sanat oli niin rankkoja, mitä sieltä tuli. Ja sitten muistan yhden kerran, kun oltiin luokassa, olisiko ollut ihan ekaluokalla, niin meillä piti olla hiljaa välitunnilla luokassa. Ja siellä oli sitten niin kuin, mitäs nämä oli nyt nimeltään, nämä kaksi henkilöä sitten valittiin sieltä, jotka piti huolen siitä, että kaikki toimii välitunnilla niin kuin pitääkin. Ja sitten siinä olikin tilanne, että mä yhtäkkiä huomasin jotain kaverilla, mä hirveän iloisesti, niin kuin lapsen ilolla, sanoin jotain. Ja että hei, katsokaa tota. Ja sitten sieltä tulikin, että hei, että et sä saa puhua. Niin mulle tuli heti itselle semmoinen, niin ja mä itse asiassa jäin siitä jälki-istuntoon. Niin mulle tuli semmoinen olo sen jälkeen, että enpäs puhu enää mitään. Eli sanoilla on hirveän suuri merkitys, miten me puhutaan. Ja se Oliko sanoi, teillä se välitunti, niin oliko se se oli luokassa? luokasta. Just joo. Joo, se oli luokasta se välitunti. Eli siinä oli niin semmoinen jännä tilanne. Toinen tilanne oli semmoinen, että oli englannin tunti ja se ää, hirveän innoissaan sitten nostin kättäni, että haluan vastata johonkin. Ja sitten se yllättäen opettaja valitsikin minut ja enhän mä muistanutkaan sitä englanninkielistä sanaa. Ja sitten siitä tuli sitä niin kuin naureskelua ja semmoisia sanoja, mitkä vähän alisti. Niin niillä on hirveän suuri merkitys. Mä itse en tiedä, mä oon pohtinut sitä, että voiko sillä olla merkitystä, minkä takia englannin kieli on mulle vähän semmoinen, että mä en sitä niin kuin välttämättä, mä en tykkää sitä hirveästi. Niin voiko se olla peräti tuolta asti lähtenyt liikkeelle? Joo. Kun sä jäät niin miettimään, niin sä voit aikuisena, niin kun tulee semmoinen tietty hetki, niin sanoa pyhälle hengelle, että näytä mulle, että onko tässä jotain. Ja No sitten tämä se juuri. on tuo irti, että Joo, jos pyhä henki joo. tuo, niin esille. Kyllä. Tosissaan on hirveän suuri merkitys identiteetin kannalta Joo, kyllä. jo lapsena, että miten meille puhutaan. Joo. Mulla tuli tässä mieleen sellainen, kun mä olin 17-vuotias ja mulla oli isä, joka oli tosi rakastava, mutta joka oli kiireinen seurakunnassa ja jotenkin semmoinen niin kuin etäinen. Ja kuitenkin mä tiesin, että Jumala on hyvä, kun isä on hyvä. Niin sitten semmoinen kohta, kun mä eka kerran kävin kampaajassa 17-vuotiaana, niin isä sen sanoi, niin kuin, että no onpas sulla nätisti hiukset. Joo, Niin se jää niin kuin tänne jotenkin, Kyllä. että vaan niin kuin, kyllä aikuiset muokkaa ihmisen itsetuntoa jo sieltä ihan pienestä pitäen. Kyllä. Ja itse asiassa noi tommoset kohteliaisuudet on siis ihan koko elämän ajan. Niin. Että jos joku sulle tulee sanomaan, että hei, et onpa sun hiukset kauniisti tänään, tai jotenkin, niin se, että on huomioitu, niin kyllä se luo elämää. Pelkästään jo ne, että puhutaan. Joo. Joo, siinä on just se, että kun mä sanoin tuossa, että olla, niin kuin, että olla rehellisiä ja aitoja, niin se, että kyllä me suomalaiset yleensä ollaan semmoisia, jos meille tulee semmoinen hyvä ajatus sanoa toiselle, että onpa sulla kaunis mekko tänään tai jotain tuommoista, niin kannattaa sanoa. Kannattaa, todellakin, kyllä. Ja tuosta itse asiassa tuli mieleen, monestihan on pyhä henkihän johtaa meitä, ja monesti ne tulee ensin ajatuksina asiat, niin kannattaa oikeasti sanoa ne ajatukset myös ulospäin, koska se voimahan tulee siihen asiaan siitä, kun sä sanot sen asian. Et monesti on silleen, että itse jälkikäteen on, että voi vitsi, mun olisi pitänyt sanoa, mutta miksi mä en sanonut mitään. Mitään, että rohkeutta vaan siihen. Joo, mitäs sitten? Sitten mä mietin tuommoisia asioita, että on olemassa joitakin semmoisia sanoja, mitkä vahvistaa meidän identiteettiä. Esimerkiksi minä uskon, kun me sanotaan ja julistetaan se, että minä uskon. Pelkästään jo siinä vaiheessa, kun me tullaan uskoon, niin mehän julistetaan se ihan sanoin. Ja siinä tapahtuu ihmeitä siinä vaiheessa, me synnytään uudesti.
ylhäältä. Anna anteeksi on yksi tämmöinen, millä on hirveän Mm. suuri voima ja vaikutus. Jopa ihmiset voi parantua siitä, että ne Mm. toteaa, että annan anteeksi tai anna Kyllä. anteeksi. Että sillä on ihan hirveän suuri voima. Sitten antaudun. Jos ajatellaan, että puhutaan niin kuin Jumalalle Mm. nytten, että mä antaudun nyt siihen, että tässä mä oon. Että sä näet nyt kaikki nämä olosuhteet, mitä mulla on. Että mä antaudun nyt siihen, että Mm. mikä sun tehtävä on mulle tai mikä mun näin. Niin, Se on se, että kun sä oot niin mm, ylistysjohtaja, niin se, että me ei vaan kuunnella niitä lauluja tai biisejä, kyllä, mutta sitten kun todellakin. me niin kuin, tai kuinka mielessä meidän henki yhtyy Mm, ja me ollaan niin kuin, että Jumalan läsnäolo on tässä, joo, mutta me avataan suu ja sanotaan just sitä, että mm, jes, sä oot mun Herra kyllä, ja sä sä oot niin kuin rakas ja sä oot kyllä, ihana ja niin kuin nimenomaan, tämmöinen, silloin todellakin, siihen tulee myös se, että me yhdessä niin kuin tunnustetaan, todellakin, millainen Jumala on ja mitä todellakin. hän kaikkea on tehnyt ja mitä hän voi tehdä. Kyllä, Että, kyllä, joo. Todellakin just ylistyksessä on tärkeää se, että ei välttämättä vaan se, että istuu penkissä mm, ja kuuntelee. Onhan sekin ihanaa ja se hoitavaa, mutta se, että kun sä avaat oman suusi ja sanot asioita mm, Jeesukselle, sanot, ihailet häntä, millainen hän on, niin sillä on ihan hirveän suuri vaikutus elämässä. Tuo on totta. Mitäs muita oli? Yksi tärkeä sana, mikä Jumalakin on sanonut, minä olen. Eli mitä me olemme mm, hänessä, niin ja oikeastaan viime lauantainahan Veikko oli meillä puhumassa ja hän puhui tästä siinä mielessä, että vihollinenhan kyllä kuiskuttelee meille siitä, mm, että mitä minä olin. mm, Niin todellakin, kun me käytetään sitä, että minä olen, mitä minä olen Kristuksessa, niin se muokkaa meidän mm, identiteettiä. Että minä olen oikeasti uusi luomus. mm, Olen oikeasti sitä, mitä Jumala sanoo minun mm. olevan. Olen rakastettu ja olen vapaa synnin ja kuoleman laista. Olen puhdas, olen Mm. Mm. armahdettu. Nämähän on kaikki semmoisia, niin kuin olen vanhurskas, Nimenomaan. Ja. olen vapaa, Mm. koska hän on minut vapauttanut. Niin mitäs luulet, onko sillä merkitystä, jos me puhutaan näitä asioita ääneen, niin muokkaako se vähitellen meidän identiteettiä? Kyllä, se on ihan totta. Mm. Mä oon niin kuin elämässäni nähnyt sen, kun on ollut semmoinen hiljainen seurakuntalainen Mm. joskus monta kymmentä vuotta sitten. Siitä on tullut tätä, että me ollaan täällä Cityllä jo monta vuotta sitten tehty semmoinen uskonjulistus. Mm. Ja mulla oli solu, ja me siinä sitten oli paperilla, niin me Mm. yhtä ääneen sanottiin niin kuin sitä. Ja ihan niin kuin meillä nytkin on semmoinen netissä meidän uskonjulistus, Mm. niin niitä voi niin kuin lukea niin kuin sillä ääneen itsellensä ja se pyhä henki täältä niin kuin nousee ja että Mm. mä oon ihan samaa mieltä, niin kuin, Mm. että jes, ainoa oikea Jumala ja Mm. kaikkea tämmöisiä, niin Mm. kyllä sillä on merkitys. On, sillä on hirveän suuri merkitys. Mä muistan yhden kerran, kun aikuisiällä jo vasta niin opiskelin tuolla ammattikorkeakoulussa. Ja siellä oli, aina kun oli tenttejä, niin mä valmistauduin niihin tentteihin. Se välillä tuntui, että siellä oli hirveän vaikeaa, mutta sitten mä valmistaudun tentteihin sillä lailla, että mä totesin sitä, että hei Jeesus, minä voin kaiken sinussa. Minä voin kaiken Mm, sinussa. Mä olen tehnyt kaiken sen, mitä mä itse pystyn niin kuin lukemaan mm, ja mm, opiskelemaan. Että nyt mä en voi muuta kuin jättää tämän, niin kuin, mm. että sinussa minä voin kaiken. Ja mä pääsin siis tosi Joo. hyvin läpi kaikesta, mutta mä huomaan, että sillä oli niin kuin Mm. sillä oli merkitystä, että mä puhuin ihan Mm. ääneen Ja niitä se asioita. ajatus jatkuu siitä, että minä voin kaiken hänessä, Joo, joka niin minua on vahvistaa vahvistaa. Just nimenomaan, joo. Aivan, joo. juuri tämä siinä oli niin kuin se pääpointti. Joo. Mitäs muuta meillä on mielessä sanoista ja sanojen voimasta? Aika paljonkin meillä on, mutta jotenkin varmaan semmoisia aika tärkeitä asioita o, tässä tuotiin, mutta
Sitten niin kuin ihan tämmöinen, että me ollaan aina sanottu joskus sanoja väärin. Mm, Ja joskus ne on jäänyt meille tänne ja me ollaan harmiteltu ja vuosikausia mm, voidaan harmitella niitä. Tai meille on sanottu jotain semmoisia mm, sanoja, jotka on satuttanut meitä, mutta tämmöisiä ei tarvitse jäädä. kyllä. Että voi niin kuin ihan itse mennä siinä Pyhän Hengen Mm, kanssa ja tosiaan toimita, että anteeksi antaminen, mm, että minä haluan antaa anteeksi nuo sanat, jotka minulle on mm, sanottu, mm, tai mitkä minä olen sanonut, niin voi sanoa, että minä annan itselleni anteeksi mm, ja luottaa siihen, että Jeesus ristillä kantoi myös meidän väärät sanat, kyllä. huonot sanat, Mm, tämmöiset mm, ei-viisaat sanat, mm, niin epäuskon sanat, ne on kaikki jo sovitettu siellä mm, ristillä. kyllä. Ja meillä on täysi oikeus lähteä vaeltamaan Mm, myös niin vapaudessa sanojen kohdalla mm, ja kiittää siitä, että kiitos Pyhä Henki, että sä autat mua, mm, että mä voin valita oikeita sanoja. mm, Ja jos tulee sitten lankemus niin mm, sanotusti, että sanokin väärin, sitten vaan Jeesus, mä haluan jatkaa tästä, että niin, kiitos, että sä autat mua. joo, Että kyllä, tämmöinen niin kuin armollisuus myös kyllä, tällä alueella kyllä. ja myös se semmoinen, että ei takerruta kiinni, jos joku Mm, sanoo jotain sellaista, joka satuttaa, mm, koska me ei koskaan tiedetä, niin kuin, että mitä tälle ihmiselle tänään on tapahtunut, millainen päivä hänellä on. nimenomaan. Et tärkeintä on niin kuin siinä, että meillä on hyvä niin kuin tahto Mm, toisiamme kohtaan, ihan kuin Jumalalla on meitä mm, kyllä. kohtaan hyvä tahto, niin me ollaan toisia Mm, kohtaan, niin sitten niin kuin me surffaillaan sitten siinä mm, niin kuin yhteisössä ja ja, seurakuntaelämässä ja kyllä. arkielämässä muutenkin, niin kuin siinä Mm, armollisuudessa ja siinä mm, anteeksiantamuksessa. kyllä. Joo, ja toisaalta jos joku asia jää kaivamaan, niin mikäpä meitä estää meneen kysymästä, että Aivan. tarkoititko sä ihan oikeasti Niin, tota, joo. että mulle tuli nyt siitä vähän ilkeä olo. Mm, Eli niillä sanoilla on myös merkitystä kyllä. siinä että ei anneta sitten niin kuin Joo, vihollisen käyttää hyödykseen joo, loukkaantumista tai joo, kyllä. muuta, että mieluummin puretaan se asia sitten. Kyllä. Kyllä, joo. Kyllä mä oon itse miettinyt niin kuin monesti sitä, että oikeasti sillä, mitä mä suustani päästä, niin sillä oikeasti julistetaan elämää Mm, tai kuolemaa. kyllä. Ja hirveän helposti me vaan puhutaan asioita. Mm, Toisaalta Raamattuhan sanoo myös, että sydämen kyllyydestä suu puhuu. Eli hirveän tärkeää on myös se, että me ollaan Jeesuksen kanssa ja mm, luetaan Raamattua, ja koska sehän muokkaa meitä, niin silloinhan me vältytään kyllä hyvin pitkälle varmaan myös siitä, miten me puhutaan, että me puhutaan elämää, ja, kun me ollaan lähellä Jeesusta. ja tässä tulee just se, Mm. että kun voidaan sanoa, että joo, että me vaan niin kuin sanotaan jotain mantraa, mutta ei ole Mm. kysymys siitä, Ei. vaan Kristus meissä, Pyhä Henki meissä Mm. on se, joka vaikuttaa meidän sanat. Mm. Ja me voidaan kyllä ihan tiedostaa siitä, että minä julistan rauhaa tähän paikkaan. Mm. Minä Kyllä, julistan kyllä, Jumalan hyvää suunnitelmaa jonkun ihmisen kyllä, kohdalla, niin kyllä. siinä oikeasti on kyllä voima. On, siinä on todellakin voima. Ja onhan itsessään niin kuin rukous Mm, on puhetta ja sanoja. kyllä. Eli kyllä me voidaan niin kuin kukin julistaa niiden asioiden, mitä Jumala sitten nostaakin, Pyhä Henki nostaa, Mm, niin me voidaan julistaa siihen elämää, siihen tilanteeseen. Ja miten se meni se Raamatun paikka, että missä 2 tai 3 on koossa minun nimessäni, niin siellä minä me, olen teidän kanssanne. kyllä, joo. Joo. Niin siinä on myös se, että Mm. missä kaksi sopii jostakin, Niin. niin siinä on myös se Mm. sopimuksen voima. Mm. Että me voidaan, niin Kyllä. kun, jos me ontuu meidän elämä jotenkin sanojen kohdalla, niin me voidaan pyytää toista apua, Mm. että rukoillaanko tästä ja Mm. tulee siihen rinnalle ja Mm. rupeaa niin kun, sitten vahvistamaan sitä Mm. ja, ja niin kun tehdään tämmöinen, niin kun, Mm. että tuetaan toisiamme niin kun tällä Kyllä. puhumisen alueella. Kyllä. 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 Joo. Joo. Miten? Olisiko nyt aika, jos me rukoiltaisiin nyt vaikka tässä Mm, lopuksi? joo. Ja koska saattaa olla, että ihmisillä on kipuja. Mä huomaan itse asiassa yksi asia vielä tuli mieleen. Mm, Helposti kun lukee raamatpaikkoja, niin sieltä tulee helposti semmoinen niin kuin tuomio. mm,
niin kuin saattaa olla, että nousee ja vihollinen käyttää sitä hyödykseen. Esimerkiksi just Matteus 12, niin siellä on, että mutta minä sanon teille jokaisesta turhasta sanasta, minkä ihmiset puhuvat, pitää heidän tekemään tilituomion päivänä. Siellä sanoistasi sinut julistetaan vanhurskaksi ja sanoistasi sinut tuomitaan syylliseksi. Mä muistan, että joskus niin kuin nuorempana niin tuli pelkoa tämmöisestä, että mitä mä voin oikeasti sanoa. Niin jos jollain on semmoinen samanlainen tilanne, niin me voidaan niin kuin julistaa siihenkin, että Jeesuksessa, Kristuksessa olet vapaa, niin tuo nyt nousi mieleen, en tiedä. Joo, se on tosi tärkeää, koska kyllähän me niin kuin halutaan niin kuin elää ja toimia niin kuin Raamattu sanoo. Totta kai. Mutta sitten taas se, että jos se näkökulma on vaan, että Jumala on niin kuin tuomitseva Jumala, niin silloin se on väärä lähestymistapa, koska Jumala on armahtavainen laupeus. Kyllä. Niin kuin aina niin kuin sama siinä rakkaudessaan. Niin kuin lähinnä just sitä, mitä nyt tässä voidaan niin kuin rukoilla sitä, että jos on jotain syyllisyyttä tällä, että niin kuin mä tuomitsen itseni niin kuin näistä sanoistani ja ei tahdo päästä niin kuin eteenpäin siinä, niin me voidaan ihan yhdessä rukoilla tätä, että mitä tahansa niin kuin nämä meidän väärät sanat on niin kuin meillä itsellämme aiheuttanut pelkoa tai syyllisyyttä, niin me voidaan tuoda tässä niin kuin Jeesuksen luokse. Ja mä todella, Isä, mä kiitän siitä, että meillä on rukouksen mahdollisuus ja me saadaan tässä Kirsin kanssa ja sinun kanssa siellä, niin me niin kuin tulla tällä alueella Isän eteen ja me halutaan niin kuin, puhdistua tästä meidän sanojen alueelta. Sillä lailla puhdistua, että me tiedetään, että sinun veresi puhdistaa meidät kaikesta synnistä, mutta myös niin kuin puhdistaa meidän ajatusmaailmaa, että me nähdään, millaisena oikeasti sinä olet, miten sinun rakkautesi meitä kohtaan on niin syvä ja muuttumaton, että kaikki ne se meidän väärät sanat, niin me voidaan niin kuin jättää sinne ristille ja laitetaan niin kuin ristinmerkki niille meidän väärien sanoja ja julistetaan niin kuin itsellemme ja toisille vapautusta kaikista semmoisista vääristä sanoista, loukkaavista sanoista ja semmoisista ilkeistäkin sanoista, että jos sulla tulee semmoinen mieleen, että mä sanon niin ilkeästi jollekin, niin sä voit ihan senkin asian kanssa mennä Isän eteen ja Jeesus vapauttaa sut myös siitä ja sä voit olla vapaa ja tärkeää, niin kuin, että me annetaan itsellemme anteeksi niin kuin tälläkin alueella. Mutta myös se, että jos Pyhä Henki tuo meille jonkun toisen loukkaavia sanoja tai jopa loukkaavia katseita, jotka me ollaan itse mielletty meidän ajatuksessa niin kuin vääriksi sanoiksi ja loukkaaviksi sanoiksi, niin me tuodaan myöskin tämä ja me julistetaan anteeksi antamusta kaikkia ihmisiä kohtaan, ketä me ollaan kohdattu, jotka on sanonut meille vääriä sanoja. Niin me ei niin kuin haluta lähteä tuomion kautta, vaan me halutaan niin kuin kaikki meidän sanat itsellemme ja toisille, niin me tuodaan siihen Jumalan rakkauden käsittelyyn. Tiedetään, että sä Pyhä Henki autat meitä ja sun anteeksi antamus, Isä, on niin kuin siinä niin suuri meidän kohdalla tälläkin alueella. Joo. Kiitos Jeesus. Aamen. Aamen. Hei, kiitos kun olit mukana katsomassa ja pysytään Kristuksessa. Yes. Aamen. Näin tehdään. Yes. No niin, mutta. Moi.